Moikka moi! Tänään vuorossa luvut 7 ja aloitetaan jälleen kerran tuosta Lykon kalenterista. Ja täällä on tällä kertaa joku neliskanttinen tuote. Ja tuolta näyttää tämän tämmönen violetti, missä on valkoista tekstiä. Ja siinä lukee All Nighter ja moni voikin arvata, mitä sieltä paljastuu. Eli Urban Decayn All Nighter Long Lasting Makeup Setting Spray. Täällä on vähän hämärää, en jaksanut laittaa valoja, kun on ihan just lähdössä tässä tuossa lähikauppaan viemään kirjeen. Mutta on siis Urban Decayn meikin kiinnityssuihke. Lupaa jopa 16 tunnin semmoista niin kuin pitoa. On kevyt. Ja tässä on lämpötilakontrolli, semmoinen teknologia. Ja tää on ihan reilu koko, 118 millinen. Ei ole siis mikään pikku näytekoko kyseessä. Ja täällä on sitten lisäksi vielä tuo lappu, mutta moni varmaan tietääkin, että kyseessä on meikin kiinnityssuihke. Ja on myös vegaaninen ja kestää koko päivän tai illan. Semmonen. Ja sitten Body Shopin kalenterista. Siellä on tällä kertaa taas tämmönen pitkä luukku. Ja tämmönen jännä, että siis tälleen silmin nähden, niin täällä on tosi valoisaa. Aurinko paistaa ulkona. Ja itse asiassa kuukin näkyy tuosta meidän Lohonen ikkunasta. Mutta silti kamera tummentaa tosi paljon tätä kuvaa. Täällä on Sivellin. Tavallaan joo, Sivellin. Elikäs Facial Mask Brush. Eli kasvonaamioille sopiva Sivellin. Ja tää on ihan tämmönen niin kuin karva Sivellin, ei ole semmoinen silikoninen tai muovinen spaatteli. Ihan mielenkiintoista. Itse olen tykännyt enemmän just tämmöisistä silikoonisista siveltimistä kasvonaamioilla, koska ne on niin helppo puhdistaa, kun niissä ei ole sitä niin sanotusti sivellintä. Levitä siveltimellä pehmein vedoin puhtaalle iholle. Tasainen kerros kasvonaamioita. Puhdista käytön jälkeen kuumalla saippua vedellä ja anna kuivua. Semmoinen oli tästä siveltimestä tarina. Oletan, että tää löytyy varmastikin heidän sivultaan ihan myynnistä. Mutta semmoiset tuotteet tällä kertaa. Ei niinku yhtään tulee niin kuin enemmän valoa, vaikka kuinka yrittäisi mennä kauemmas tai muuta. Mutta tässä on tää Sivellin. Ja on siis ihan tämmönen karvan Sivellin. Ja sitten tässä on tää meikin kiinnityssuihke. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!